Yhdestä hermosolusta seuraavaan impulssi etenee tuollaisen pienen raon kautta, josta käytetään nimitystä synapsi. Ja sitä synapsia edeltää päätennappulat ja presynaptinen neuroni, eli synapsia edeltävä neuroni. Mä vaan tuohon nyt vaan presynaptinen. Ja sitten tämä synapsin jälkeinen neuroni on postsynaptinen neuroni. Pannaan siihen nyt vaikka postsyn. Ja kun yhden hermosolun alueella tuo impulssi etenee kaikkiin mahdollisiin suuntiin, jossa jossakin kohdassa hermosolua käynnistyy. Jos esimerkiksi tuossa rakosessa noiden kahden myeliinitupen välissä impulssi käynnistyisi, niin se siirtyisi joka suuntaan täällä hermosolussa. Mutta se asia, että hermoradalla se etenee vain yhteen suuntaan, perustuu synapsin toimintaan. Nimittäin tällaisessa synapsiraossa välittäjäaineet erittyvät tänne synapsirakoon aina täältä presynaptisen hermosolun päätennappuloista kohti postsynaptista hermosolua. Se on siis se paikka, joka määrää tuollaisella hermoradalla, eli useamman hermosolun muodostamassa verkossa tai ketjussa impulssin kulkusuunnan. Siellä synapsissahan on presynaptiseen hermosoluun pakattu välittäjäaine rakkuloita. Ne ovat tuota hermosolun solukelmua oikeasti, hetken päästä se tulee esillekin. Ja tuolla sisällä välittäjäaineen rakkuloissa nyt on välittäjäaine, että mä olen sen tähän nyt merkinnyt vaan tällaisella sinisellä. Siellä niitä välittäjäainemolekyylejä on. Äsken näimme hermosolun toimintaa pällistellessämme, että impulssin aikana natriumia syöksyy tältä solun ulkopuolelta sisälle. Jos impulssi tulee tältä paperin ylälaidasta, niin nämä positiiviset natriumit ryntäävät solun sisällä olevan negatiivisen varauksen kimppuun. Ja silloin hetkeksi tämä solun sisäpuoli muuttuukin varaukseltaan positiiviseksi. Sitä kohtaa hermosolussa, jossa tämä sisäpuoli muuttuu positiiviseksi, se on aina se kohta, missä tämä impulssi etenee. Mä vaan tänne nyt näitä sinisiä plussia. Täältä tulee tätä positiivista varausta. Ja kun se nyt tässä etenee tätä vyöhykettä pitkin tämä impulssi, niin heti sen impulssin tässä kohdassa mentyä ohitse, sen takana jälleen hermosolussa ruvetaan rakentamaan lepojännitettä. Eli sinne siellä tulee nyt sitten se negatiivinen varaus jälleen ikään kuin voimaan siellä takana. No tällä päätenappulan alueella tänne solun sisälle syöksyy oikeasti natriumin sijasta kalsiumia, Ca+. Solubiologiassa on sellainen hauska ilmiö, että aina silloin kun kalsiumia syöksyy soluihin sisälle tai kun sitä vapautuu jostain solun sisäisistä varastoista, se enteilee sitä, että solun sisällä olevat kalvorakkulat syöksyvät solun ulkokalvolle. Ja täällä käy nyt juuri sillä tavalla, että kun kalsium syöksyy täällä päätennappulan alueella sisälle, niin nämä kalvorakkulat rynnistävätkin tänne päätennappulan ulkokalvoa kohden. Ja ne purkavat välittäjäaineen lastinsa sitten sinne solujen väliseen synapsirakoon. Eli tuolta tota välittäjäainetta nyt sitten tulee tänne. Tässä ikään kuin nämä kalvorakkulat ovat yhtyneet solukelmuun. Näissä kalvorakkuloiden liikkeissähän tarvitaan nyt sitten vamppeja ja syntaksineja, että ne löytävät oikeaan osoitteeseen. Meillä siis nuo aikaisemmat kalvorakkula-asiat kytkeytyvät tähän hommaan ihan mitä ilmeisimmin. Toisaalta välittäjäaine rakkulat ihan aikojen alussa hermosolun syntyessä on rakennettu tuolla Golgin laitteessa. Mutta hetken päästä huomaamme, että täällä synapsiraon alueella itse asiassa kierrätetään tätä solukelmua. No täällä on nyt näitä välittäjäainemolekyylejä vapautuneena synapsirakoon ja ne kiinnittyvät sitten täällä postsynaptisen neuronin pinnalla odottaviin välittäjäainereseptoreihin. Hormoniviestinnästä tuttua touhua täällä synapsiraossa. On ikään kuin ensiolähettejä, jotka kiinnittyvät reseptoreihinsa.
Näihin välittäjäainereseptoreihin kuitenkin hermosoluissa liittyy edellä mainitut kanavaproteiinit. Kun välittäjäaine kiinnittyy omiin reseptoreihinsa, sen yhteydessä olevat natriumkanavat avautuvat ja silloin täällä alkaa taas syöksyä natriumia tänne postsynaptisen hermosolun sisälle. Täällä on siis lepojännite täällä postsynaptisessa neuronissa, eli täällä on paljon natriumia solun ulkopuolella, ja silloin kun natriumkanavat avautuvat, niin natrium syöksyy sisään. Ja sitten tässä kaikkialla tämän hermosolun alueella tapahtuu tämä sama asia, että natriumkanavat avautuvat, eli positiivinen varaus hyökkää tänne hermosolun sisälle. Ja sen perässä kaliumit syöksyy ulos ja sitten taas natriumkaliumpumput tuottavat jälleen lepojännitteen. Eli semmoinen ikään kuin miinusmerkkinen varaus alkaa sitten positiivisen varauksen perässä taas palautua tuohon hermosoluun niin, että siinä on lepojännite. Mutta itse impulssi on nyt tämä positiivisen varauksen aalto, joka täällä etenee hermosolun päästä päähän. No kun välittäjäaine molekyylit ovat kiinnittyneet tänne omiin reseptoreihinsa, ne hajotetaan. Voitaisiin nyt vaikka ajatella niin, että tässä näistä kahdesta reseptorista, jotka mä olen tähän nyt näin ikään kuin muodon vuoksi merkinnyt, niin noi alkuperäiset pallonmuotoiset välittäjäainemolekyylit halkaistaisiin kahteen eri osaan. Esimerkiksi nyt vaikkapa meidän yleisin välittäjäaineemme, sellainen kuin asetylikoliini, joka muun muassa välittää viestin hermosolusta lihakseen niin, että se supistuu. Kun se on välittäjäaineena asetylikoliini, niin se hajotetaan sitten tuolla synapsiraossa etikkahapoksi ja koliiniksi. Näissä kahdessa osassa se kierrätetään takaisin tuonne presynaptiseen hermosolkuun. Tämä on tärkeä vaihe sen takia, että jos ei näitä välittäjäainemolekyylejä hajotettaisi, niin täällä jäisi pysyvästi tämä seuraava hermosolu tällaiseen toimintajänniteen asentoon. Mutta nyt se saadaan se toimintajännite täällä katkaistua. Ja nämä on niin sanottuja välittäjäaineiden takaisinottajia, sitten nämä proteiinit, jotka välittäjäaineita hajottaa ja kierrättää tuonne presynaptiseen hermosoluun. Ja nyt täällä kierrätetään solukelmua niin, että kun äsken täällä sisällä olevat kalvorakkulat yhtyivät tähän solukelmuun, niin nyt täällä presynaptinen hermosolu alkaakin imee täältä solukelmulta tällaisia kalvorakkuloita sisäänsä, ja se ottaa siis näitä välittäjäaineen puolikkaita täältä synapsista takaisin. Ja kas kummaa, rakentaa niistä sitten uusia toimivia välittäjäainemolekyylejä, jotka se pakkaa sitten kalvorakkuloihin. Ja nämä kalvorakkulat täällä ovat sitten taas valmiina seuraavan impulssin tullessa ryntäämään jälleen tuonne hermosolun pinnalle, jos vaan kalsium ensin työntyy tänne presynaptiseen hermosoluun. Tämä kyseinen aineenvaihduntareaktio täällä tietenkin kuluttaa ATP:tä, ja sen takia tuolla onkin mitokondrioita näissä päätenappuloissa. Ja ATP tähän puolestaan tuotetaan mitokondrioissa sokereiden ja hapen avulla. Mä laitan sen nyt vielä tuohon näkyviin. Näitähän meille tuottaa hienosti kasvit. Ja sitten noi sokerit pitää saada tuonne hermosolun sisälle, niin kuin mä totesin. Ja ne menevät sinne sokerikanavien kautta, joita täällä sitten solukelmulle siirtyy täältä hermosolun sisältä, jos vaan insuliinia erittyy haimasta. Ja insuliini käynnistää sellaisen toisiolähettijärjestelmän täällä hermosolussakin, että sokerikanavat siirtyvät tonne ja sokeria saadaan hermosolun päätenappuloissa oleviin mitokondrioihin, ja näin ATP:tä saadaan, jotta välittäjäaineiden uudelleen pakkaus sitten onnistuu. Ja näinpä meillä kalvorakkula-asiat ja sitten myöskin nuo vampit ja syntaksinit eli liittyvät tähän aiheeseen. Eli jokaisen kalvorakkulan pinnalla on avainproteiini eli vamppi, joka sopii täällä solukelmussa olevaan
lukkoproteiiniin, eli syntaksiniin, pannaan tänne nyt vaikka näitä syntaksineja. Ja kun toi yhtyminen tapahtuu, niin silloin kalvorakkula purkauttaa sitten ne välittäjäaineet sinne rakoseen. Toivottavasti tästä hermosolujen toimintaperiaatteesta nyt alkaa hahmottua sinulle näitä yleisiä solun toimintaan liittyviä perusideoita.